Haluaisitko tietää, millaista on olla harjoittelijana Siemensillä? Tuu mukaan, lähdetään katsomaan. Meillä pääset työskentelemään alan huippuosaajien ja teknologioiden parissa, kehittämään tulevaisuuden innovaatioita sekä kasvattamaan omaa verkostoasi maailmanlaajuisesti. Meidän harjoittelijoita kutsutaan Future Wernereiksi, Siemensin perustajan Werner von Siemensin mukaan. Vaalimme hänen innovatiivisuuttaan vielä näin 160 vuoden jälkeenkin. Hei, täällähän meillä onkin Wernereitä työn touhussa. Kertokaa mulle, että millaista on olla harjoittelijana Siemensillä? Mun mielestä on ollut siistiä päästä kehittymään ja haastamaan omaa osaamistaan, kun ympärillä on kannustava ja innostava työporukka. Mun mielestä ehdottomasti parasta on ollut se, että ollaan päästy niin kuin harjoittelijoiden kesken tekemään yhdessä projektiksi ja projekteja, jotka on sitten näkynyt meidän firman arkipäivässä. Ja siinä samalla, kun ollaan tehty niitä, niin meistä on muodostunut meidän oma tiivis harjoittelijaporukka. Siemensillä harjoittelijat pääsevät työskentelemään muun muassa taloushallinnon, myynnin, sovelluskehityksen ja koulutuksen tehtävien parissa ympäri Suomea. Heihin luotetaan ensimmäisestä päivästä lähtien ja he pääsevät haastamaan omaa osaamistaan todenteolla. Moikka Heidi ja Janne. Olipa hyvä, kun mä löysin teidät. Mä oon tässä pohtinut, että minkä takia meillä Siemensillä on näin paljon harjoittelijoita? Yrityshän oppii harjoittelijoilta. Ja mä uskon, että harjoittelijat voi myöskin oppia yritykseltä. Ja me halutaan ottaa vastuu siitä, että me tarjotaan ensimmäinen työpaikka nuorille. Sen lisäksi näin edelläkävijä yrityksenä me halutaan tarjota näköalapaikka olla mukana rakentamassa parempaa tulevaisuutta. Ja sen lisäksi meillä on tärkeää, että nämä meidän harjoittelijat eli Wernerit on tasavertaisena osana meidän työyhteisöä. Ja että he pääsevät kehittyä täällä meille ja siinä samalla me kehitytään itsekin organisaationa ja tiiminä ja yksilöinä. Lähdetäänkö vähitellen esittää tämä? Todellakin, eiköhän me olla esittely valmiita. Olisitko sinä seuraava Future Werneri?